Himmels och jordens skapare och Jesus Kristus, Guds enda son, vår Herre. Kaikki kattoo tietysti tänne. Kaikki tuot ne kattoo. Kattoo, tulee hima porukka veneellä, luulee oikeesti, että täällä on joku Ota kuva mun selkää. Oi. Viimeiset jäljet. Noniin, päällä on. Take one. No niin. Zoomaa. Ei vittu, ei. Ota ulos. No shit. Missä se nyt on? Wow. Vittu mä kadotin sen. Kuvataanko mun haukeen nyt? Zoomaa siihen kerran. Herra. Sitten lopuksi vai? Joo. Loppuhuipennus. 4 kilo haukki. Niin vitu se on. Niin? Sä oot hyvä kuvaa. No, semi vaikeet. Kato nyt. Koita. No vähän koitan. Anna mä kokeilla. No nyt tulee suoraan. Vedä. Se on oikeet vitun vaikeet, kun se kääntyy ihan vitun no. Kato nyt. Eikö se oo Missä on zoomi? Tää on zoomi joo, takas, mut se oli siinä kato nyt, ei oo kovin helppoa. Ja niin tässä kuuluu, muuten varmaan kaikki vielä. Vitun vaikea pitää tossa, se kääntyy niin nopea. Se video. Sinne uppas. Ota kuvalle. Perkele, se ui siellä. Noniin, nyt Riku kuva. Pulikois siellä, ei vaan. Nyt on. Kela se meinaa hyppää tosta. Tosta. Mitkä on fiilikset? Meno. Voi perkele Joutse! Sarvet pystyssä näyttää kieltä, koppis vahvasti on sitä mieltä. Kaikki tärkeä kotoa alkaa, seuraa kuulta karvasta jouraa. MC Koppa kuoriainen, Koppa kuoriainen. MC Koppa kuoriainen, Koppa kuoriainen. Ai viutu! Ja tolppaa roikkuu! Ja tulla hakee! Vedä köyttä. Vedä. Pieni hetki, vedä. Mitä vittua? Ei viittele vettä oikein rantaa. Mitkä fiilikset? Aika jepa, voi.
Hypätään vaan kyytiin ennen kuin joku tulee. Tää on on-road-kuva. Aina nähdään toi klippi sit jossain. No niin, siitä vaan. Kimi vähän kulmotti